tässä syötiin ja syötiin ja niin pistin tuohon morri siksi aikaa hemputtelin. Tää on joku ihme reikä, kun tästä tulee näitä kaloja. No tämähän on hyvä ruokakala justiinsa. On se kapusta siinä. On näköjään. Niin tuommoisella pikku morrella. No nyt on laihoja kala. Mikähän tässä on? Otappa tuonne kassi. En sä viiti enää peliä.